Olet perustamassa omaa yritystäsi ja mietit, otatko yhtiön muodoksesi toiminimen vai osakeyhtiön. Tämä on tärkeä päätös ja sillä voi olla merkittäviäkin taloudellisia ja käytännön vaikutuksia. Mä kerron sulle muutamia tärkeitä pointteja, mitkä vaikutti myös mulla oman yritykseni yhtiömuodon valintaan vuosia sitten. Mä oon varma, että nämä pointit auttaa myös sua valitsemaan oman yhtiömuotosi yrityksellesi. Kannattaa katsoa video ihan alusta loppuun asti, sillä mä kerron myös kolmannen bonusvaihtoehdon, mikä saattaa olla sulle vielä parempi vaihtoehto kuin kumpikaan näistä edellä mainituista ja yleisimmin käytetyistä yhtiömuodoista. Mä oon perustanut oman yritykseni vuonna 2015 ja valitsin silloin yhtiömuodoksi toiminimen. Kerron kohta niitä syitä, miksi mä tein tämän valinnan. Mun toiminta on sittemmin kasvanut noin 80 000 euron vuotuisen liikevaihdon hommaksi, mutta se on edelleen vaan harrastus. Ja oon pitänyt tähänkin päivään asti tosiaan ton toiminimen yhtiömuotona. Mennään asiaan ja käydään läpi plussia ja miinuksia molemmista yhtiömuodoista. Voit käyttää toiminimen rahoja melkein miten haluat. Voit esimerkiksi ostaa tietokoneen ja merkata sen yrityksen kirjanpitoon. Voit periaatteessa hankkia ihan mitä vaan, mikä liittyy jollain tavalla yrityksen toimintaan ja käyttää siihen yrityksen rahoja. Voit myös maksaa itsellesi ja muillekin palkkaa, jos niin haluat, kunhan olet hoitanut jelli- ja työlliasiat ja muut kuntoon. Niistä ei kuitenkaan puhuta tässä videossa sen enempää, mutta jos ne on aiheita, mitkä kiinnostaa, niin kerro se kommenteissa, niin voidaan tehdä ehkä niistäkin oma videonsa myöhemmin. Voit nostaa toiminimen tililtä rahaa omaan käyttöön periaatteessa ihan tuosta vaan, kunhan muistaa hoitaa veroasiat kuntoon. Kerro tästä kohtakin lisää. Toiminimen toiminta on alvivapaata 15 000 euron vuotuisen liikevaihtoon asti. Tämä raja oli silloin, kun mä aloitin 7500 euroa, eli se on kasvanut tässä vuosien varrella merkittävästi, joten muista tarkistaa tilanne, jos ollaan pidemmällä kuin vuodessa 2021. Alvivapaus myös helpottaa muutamia asioita melko lailla. Esimerkiksi kirjanpito yksinkertaistuu sen verran, että mäkin hoidin sen ihan kokonaan itse muutaman ensimmäisen vuoden. Kun sinun oma työpanoksesi toiminimeesi ylittää vuodessa noin vähän yli 8000 euron rajan, niin silloin sun pitää maksaa jellit. Eli yrittäjän, eläkelaki, vakuutusmaksut. Nämä maksut on alimmillaan noin 150 euroa kuussa, eli kyllä niihin rahaa menee, mutta ne sitten kerryttää sun eläkettä. Voit taputella itseäsi olkapäälle sitten vanhempana, kun painat eläkeläisenä menemään tuolla, missä ikinä haluatkaan painella menemään. Toiminimi on 100% sun päätöksen alla. Sä voit nimetä itsellesi asianhoitajaksi prokuran, joka voi sitten maksaa laskuja ja tehdä sopimuksia sen toiminimen puolesta, mutta halutessasi toiminimi on vain ja ainoastaan sun. Sinun ja toiminimesi rahat ovat sama asia. Jos otat toiminimelle lainaa tai on laskuja maksamatta ja toiminimen tilillä ei ole rahaa, niin silloin sä vastaat niistä omilla rahoillasi ja omalla varallisuudellasi, esimerkiksi omistusasunnolla ja vastaavilla. Kun toiminimellä alkaa rahaa jäämään ylikin, niin niitä rahoja on melko vaikea sijoittaa. Toiminimellä liikevoitto katsotaan sinun henkilökohtaiseksi tuloksesi ja verotetaan tuloverotuksen mukaan. Jos sijoitat toiminimen rahoja vaikka osakkeisiin tai asuntoihin, niin ne silti katsotaan sun henkilökohtaiseksi tuloksi. Näistä tuloistahan pitää sitten tosiaan muistaa maksaa niitä veroja, tai sitten verottaja muistelee niistä mätkyillä seuraavana vuonna. Näinkin on kuulemma jollekin joskus käynyt. Osakeyhtiöllä on nimensä mukaisesti mahdollisuus myydä osakkeita tai ottaa toimintaan mukaan osakkaita. Ulkopuolisen talentin ja avun värväys on sinulle paljon helpompaa ja värväyksen kohteelle paljon houkuttelevampaa, kun remmiin tuleekin mukaan omistaja tai osakas eikä työntekijä. Omistajat ja osakkaat hyötyvät ihan eri tavalla firman kasvusta. Toisin kuin toiminimellä, osakeyhtiön varoja voidaan sijoittaa esimerkiksi osakkeisiin tai asuntoihin tai muihin sijoituskohteisiin huomattavan paljon verotuksen näkökulmasta fiksummin.
Osakeyhtiön ja sinun varat ovat eri asia. Tämä tarkoittaa, että osakeyhtiön kuluihin ja menoihin pitää käyttää osakeyhtiön varoja, ei sinun. Käytännössä kuitenkin, jos osakeyhtiöllä on otettu esimerkiksi yrityslainaa, niin näissä on todella usein omistajilla ja osakkailla henkilökohtainen takaus ainakin osasta siitä lainasta. Osakeyhtiön perustaminen on hieman kalliimpaa ja monimutkaisempaa kuin toiminimen. Kuluissa ei puhuta kuitenkaan kuin ehkä joidenkin satasten hintaerosta. Vielä joitain vuosia sitten piti olla 2500 € osake alkupääomaa, kun perusti osakeyhtiön, mutta nykyään ei ole sitäkään. Hallinnollisia hommia on joitakin enemmän toiminimeen verrattuna, joten se on pikkasen enemmän aikaa vievää myöskin. Liittyen siihen, että osakeyhtiön sinun varat ovat erilliset, niin tarkoittaa sitä, että et voi nostaa rahaa osakeyhtiön tililtä tuosta vaan omaan käyttöösi. Jokainen euro, mitä osakeyhtiön tililtä lähtee, pitää mennä sen yrityksen kuluihin, hankintoihin, palkkoihin ja niin edelleen. Jos haluat rahaa osakeyhtiön tililtä itsellesi, omistajille tai osakkaille, niin voitte maksaa itselleni sen palkkana tai sitten liikevoitosta osinkoina. Kohta mennään siihen kolmanteen bonusvaihtoehtoon, mutta yhteenvetona voitaneen sanoa, että jos uskot yrityksesi toiminnan jäävän ainakin parina ensimmäisenä vuotena alle sen 15 000 € vuotuisen liikevaihtorajan ja on tarkoitus toimia aika lailla yksin, niin silloin toiminimi on todennäköisesti sulle parempi vaihtoehto aloittaa. Jos on kuitenkin melko lailla varmaa, että sitä rahaa liikkuu heti alusta alkaen enemmän ja sitä jää myös yli ja on tarkoitus ottaa toimintaan heti alusta alkaen muitakin mukaan, niin silloin osakeyhtiö on todennäköisesti parempi vaihtoehto. Näiden kahden skenaarion välille jää kuitenkin iso kasa skenaarioita, mutta fakta on se, että näille niin toiminimi kuin osakeyhtiö on todennäköisesti aivan hyvä valinta. Yhtiön muotoa on myös mahdollista vaihtaa, joten voit aivan hyvin aloittaa toiminimellä ja homman kasvaessa ja monimutkaistuessa vaihtaa yhtiömuodon osakeyhtiön, tai ehkä yleisemmin tehdään niin, että perustetaan kokonaan uusi yritys, joka on sitten osakeyhtiö. Omaa päätöstäsi tehdessä käy tutustumassa ainakin Verohallinnon ja Suomi-Fiin tarjoamaan ja tietopaketteihin näistä ja muista eri yhtiömuodoista. Pistän näistäkin linkit tonne kuvaukseen. Toiminimen tai osakeyhtiön perustamisen sijaan sä voit ruveta myös kevytyrittäjäksi. Kevytyrittäjänä sä voit laskuttaa yrityksiä palveluistasi perustamatta omaa yritystä ja Y-tunnusta. Laskuttamalla on helppo tehdä kaiken näköistä freelancer-tyyppistä hommaa, vaikka kakkosduunina. Tämmöisen kevyt yrittäjäpalvelun käyttöönottaan vaaditaan yleensä vain tilinumero ja verokortti, ja laskuttamisen voi aloittaa jopa seuraavana päivänä. Tällaisten palvelun tarjoajia ovat esimerkiksi Ukko, Finjob ja Easy. Palvelun tarjoaja hoitaa kaiken virallisen aina tuloverotuksesta perintään. Palvelun tarjoaja tietysti ottaa oman siivunsa laskutettavistasi palveluista välistä, ja tämä osuus saattaa vaihdella suurestikin, joten kannattaa tutustua eri palveluntarjoajien tarjontaan päätöstä tehdessä. Suuruusluokaltaan toi siivun suuruus on kuitenkin noin 5%. Se, mitä näiden kulujen ja verojen jälkeen jää, tulee sun tilille ja sä voit niillä rahoilla tehdä ihan mitä lystäät. Omalla toiminimelläni mä oon työllistänyt ehkä noin 10 freelanceria, josta tälläkin hetkellä 3 laskuttaa minua ja minun yritystäni tämmöisen laskutuspalvelun kautta. He on erittäin tyytyväisiä näiden palveluiden toimintaan ja mulle maksajana homma toimii ilman mitään ongelmia. Pistä näihin edellä mainitsemini palveluihin taas linkit tonne alas, niin voit käydä kurkkaamassa niitä ja tutustumassa tarkemmin, jos kevyt yrittäjyys kuulostaa semmoiselta, mikä voisi sopia sulle. Jos sua kiinnostaa kuulla enemmänkin, miten mä lähdin täysin nollasta liikkeelle ja on sen jälkeen myynyt yli 100 000 sukkia mun makuuhuoneesta, niin tilaa tää kanava ja paina kellon kuvaa. Tää kanava on täysin uusi ja mä tuun täällä kertomaan mun pienen yrityksen seikkailuista, verkkokauppahommista, markkinoinnista ja sisällön tuotannosta. Jos tästä videosta oli sulle hyötyä, niin muista painaa tykkäystä, tai jos tästä jäi jotain merkittävää puuttumaan, niin kerro ihmeessä sekin tuolla kommenteissa. Ja sit hei, rupea vaan rohkeasti tekemään sitä, mitä sulla oli mielessä tänne videon tullessa. Älä pelkää mokia. Kaikki mokat, mitä matkan varrella ihan väistämättä tulee,
vie sut vaan lähemmäksi onnistumista ja sun maalia. Ei muuta kuin anna palaa ja nähdään seuraavassa videossa. Moro!